Kosken sillalla tapahtuma on ollut aina semmoinen, että siinä on hyvin avoimet ovet kaikille ihmisille. Että tänne samaan tapahtumaan sopivat sekä lapset, nuoret, seniorit, popparit, kaikki iskelmästä ja muusta hyvästä musiikista kiinnostuneet. Ja se on ollut meille tässä tapahtumassa aina hyvin tärkeä asia. Ja tässä tämän vuoden Tammerkosken sillalla tapahtumassa erityisesti se näkyy tässä Meidän Suomi 100-konsertissa, joka juhlistaa tätä Suomen 100-vuotista historiaa. Vuosien saatossa, jopa 16 vuotta Tammerkosken sillalla, laulu tällainen on ollut. Ja tätä on laajennettu vähän. Tästä on tullut sillä lailla, että päivittäiset ohjelmat ja sitten senioripäivä on tietysti ihan oma ja erikseen. Ja mä oon saanut olla koko ajan siinä mukana. Ja alun perin keräsin tietysti kaupungin kerhoista, eläkeläiskerhoista esiintyjät ja harrastajia paljon ohjelmaan. Mutta tänä vuonna, nyt kun oli tämä Suomi 100, niin oli helppo löytää staroja oikein. Ja täällä jo joku kyseli noista kuorolaisista, että mistä ihmistä sä saat nää, miten ne tulee tänne kaikki, kun täällä nyt oli vissiin 10 laulajaa kaiken kaikkiaan Jaakko Ryhäsestä lähtien näitä maailman kuuluja laulajia, jotenka puhelinsoittoja, se on siitä vaan onnistunut, kyllä. Tammerkosken sillalla tapahtuman Meidän Suomi 100-konsertti, siinä lähestyttiin tätä sananvapautta varsin juhlallisesti ja historiallisesti, ja siinä ehkä haluttiin palata sinne meidän itsenäisyyden alkuajan juurille ja siihen aikaan, kun kansakunta oli vielä nuori ja vasta syntymässä. Ja siihen aikaan liittyi myöskin tämä hyvin vahvasti tämä sananvapauden teema, ja sen kautta tässä ohjelmassa haluttiin sitä korostaa erityisesti. No kyllä sananvapaus on tietenkin se, että tämä juontajakin, niin kyllä mä uskalsin sanoa varmasti kaikille siinä yleisölle, koska siellä oli tällaisia tulentuleita hiuksia melkein jokaisella, että olemme ylpeitä, että me olemme saaneet olla tässä noin melkein 100-vuotiaita niin tämän ajan. Koska tämä kaikki Suomen nousu, kaikki ongelmat, kaikki me olemme kestäneet ja silti meillä on hyvä olla, meillä on hyvä kaupunki ja tämä Tampere ja sitten tämmöisiä ohjelmia vielä, kun tehdään portit auki tuhansille ihmisille, niin on, kesä on kauneimmillaan nyt ja hyvä mieli. No, minulle sananvapaus merkitsee vapautta ilmaista itseänsä, puhua niistä asioista, mitä haluaa kertoa, myöskin tehdä taidetta, kulttuuria, viihdettä omilla ehdoillaan ja tuoda sitä esiin. Ja sitä tämä Tammerkosken sillalla tapahtuma pyrkii tuomaan esiin. Joo, minulle sananvapaus merkitsee, nyt kun olen niin kauan ollut yli 50 vuotta työelämässä ja minulla on ollut isoja ryhmiä edessä, että olisin voinut poliittisesti tai uskonnollisesti jotenkin johdatella väkeä, mutta täytyy olla se taso, mistä lähdetään, miten. Totta kai meidän täytyy huomata, jos joku tsunami on ollut aamulla, ettei sinne mennä rillumareita sillä kertaa. Ja tämä, että mä saan olla, huomasitte varmaan, että mulla ei ollut mitään paperia, paitsi esiintyjen järjestys. Että mä saan puhella siellä välillä omia tunteitani ja mä oon karjalainen, niin luultavasti löytyy sitä semmoista nöyryyttä ja herkkyyttä myöskin siitä, että vaikka tyttö on nyt tässä tämän ison yleisön edessä, en olisi ikänä uskonut, että olen tämmöisessä työssä. Ja elämä on vaan tuonut kantapään kautta.